No niin, tervetuloa taas Sedän matematiikkavideoiden pariin ja nyt olisi tarkoitus mennä GeoGebrassa taas katsomaan vielä jotain uusia juttuja, mitä tästä löytyy. Mennään tuonne kohtaan ympyrä. Sieltä löytyy ympyrään liittyviä. Ensimmäinen komento on tämmöinen kuin ympyrä, keskipiste ja kehänpiste. Ja aina kun mennään tähän komennon päälle, niin se kertoo, miten se toimii. Eli valitse ympyrän keskipiste, sitten kehänpiste. No laitettaisiko tuohon keskipiste ja sitten kehänpisteen. Sä voit itse valita täältä liikuttelemalla, että menisikö vaikka tuon. Ja sitten jos halutaan piirtää tähän säde, niin säteenhän voi sitten tehdä siten, että menee tänne kohtaan, missä on näitä suoria, ja sieltä löytyy sitten kahden pisteen välinen jana, jolla voit piirtää tähän sitten säteen. Ja tämähän mittaa automaattisesti tämän pituuden, tuolla näkyy tuo F-muuttuja, ja täällä sanotaan, että säteen suuruus on 4,24. Sitten jos halutaan tietää, että mikä on ympyrän ala, niin täältähän löytyy sitten täältä valikosta pinta-alatyökalu. Näin. Kun kliksautetaan tätä kyseistä ympyrää, niin sitten se laskee sen pinta-alan. Tässä näkyy, että C:n pinta-ala, se on siis tämä ympyrä, tuolla näkyy se ympyrän yhtälö, niin C:n pinta-ala on 56,55 yksikköä. Näin. No sitten täältä löytyy toki lisää ympyrätyökaluja. Ympyrä, keskipiste ja säde, jolloin kliksautetaan tuosta keskipiste ja sitten kysytään säde. Eli sanottaisiko säteeksi vaikka 7, katsotaan minkälainen sitä muodostuu. Silloin tulee sitten tämmöinen vähän isompi ympyrä. Nyt ne ei mahdu molemmat samaan kuvaan. Mennään tänne, täältä löytyy loitonna, jolla me voidaan mennä sitten vähän kauemmaksi katsomaan tätä tilannetta ja saadaan nämä molemmat kuvaan. Näin. Ja sitten jos me haluttaisiin sinne piirtää vaikkapa näiden kahden leikkauspisteen kautta jänne, niin mehän valittaisiin täältä kahden opiskelun leikkauspiste. Eli tavoitteena olisi piirtää tämä jänne tästä pisteestä tänne. Niin klikataan tuolta näitä molempia samaan aikaan, niin saadaan toi leikkauspiste. Ja sitten näitä molempia taas täältä, niin saadaan toi leikkauspiste. Ja sitten mennään tänne kahden pisteen välinen janatyökaluun, niin voidaan sitten muodostaa tähän näiden kahden pisteen väliin tuleva kahden ympyrän yhteinen jänne. Näin. Sitten täältä löytyy tämmöinenkin komento kuin ympyrä, 3 kehänpistettä, jolloin kliksautetaan vaikka sitten ja sitten niin se muodostaa sitten näiden 3 pisteen kautta kulkevan ympyrän. Toikin voi olla joskus ihan näppärä. Ja sitten, vieläkös täältä löytyisi jotain mielenkiintoista? Ellipsi, hyperboli, parabeli. Nämä ei liity sinänsä meidän geometriaan mitenkään. Sitten voitaisiin katsoa vielä täältä miten voidaan hakea janan keskipiste. Eli jos tuossa on esimerkiksi tämä jana, niin tämän janan keskipiste voidaan hakea seuraavasti. Mennään katsomaan, valitse 2 pistettä, jana, ympyrä tai kartioleikkaus. Eli kun kliksautetaan tuosta janaa, niin silloin sinne automaattisesti tulee sitten näkyviin se kyseisen janan keskipiste. Olisikohan tässä nyt sitten katsottu tästä suurin piirtein kaikki oleellinen.